Crowea. Moi, me pelataan Crowea. Ja lähdetään Crowen peliin ja sitten aloittaa pelaaminen. Niin, se on ihmeellistä. Noin. Ollaan tää mun kaverin maassa. No just. No Pokemon. Kenen maa tää on? Okei. Joku kuka haluu. Mä oon täällä. Hittoko täältä ei pääse pois. Niin siksi sen nimi on Kuka haluu, kun siellä ei ole vielä eikä mitään, niin se voi ottaa. Niin Kuka haluu. Mä voisin kohta ruveta tekemään Heidestäkin videon, mutta... me päästään ehkä täältä. Hane! Me on pakko restastaa. Anna mulle eviksit. Okei. Tuu peli. Ilmaiseksi. En ikinä. Tässä tulee hieno tällä. Kato. Tässä tulee hieno tällä. Aika hieno tällä, kun tässä tulee väriä. Kuka haluaa? Haluanko mulle vielä? Mulla on. Mulla on drässää mun kaikki kamat. Ei. Haluatko vielä? Haluatko? No en mä. Häh? Ikitti. Mikä lagi tässä on? Siis mitä sä teet? Aivan ihan sama. Niin kun sun pitää kirjoittaa monta, sä trässäät sitä. Ei jaksa kirjoittaa. Trash! Se on Kresykle. Mulla lukee trash. No mä saan kiinni, kun mä Kresyklään kamaa. Harvat saa sen mun mielestä. Drop. Mitä? Pikkaa. Vähän toi lagaa. Mulla lagaa. Oh no. No. Oh. No aivan sama. Mä laitetaan hetkeksi paussille. Moi, me ollaan menossa Heideisiin. Ja vähän pelailen eri pelejä ja mulla on vähän eri pelejä ladattu teitä varten näytellä. Ja sitten mä ajattelin esitellä ne. Mä oon pelannut näitä, mutta en kahuaan. Ja siinä voi mennä aikaa. Mä oon Heidi. Tässä kestää. Niin. Lintu tulee. Mitä? Mitä mä just äsken tein? Mitä? Lintu tuli 2 ja halkesi 2. Näissä farmi. Eikö tämä? Eiku, älä, odota. Lataa vähän. Joo, pikkasen No just. Ei pikkasen laki. Jep, mä oon kohta 14 level. Aja. Tää näköjään nämäkin. Just. Ja kanat. Ja kanat. Mulla ei ruokaa niille. Mä en voi ruokkia niitä. No ota niille kanat. No odota. Ota ne kananmunat. No otetaan sitten, kun on niin ihanaa sun mielestä. No. Oikein nää.
No niin, jes mun kasvo nämä. Nice. Mitkä noja? Nämä vai? Niin. No sulkia tai jotain. Mitä, mä en tiedä miten niitä pystyy tekemään. No, en mä tiedä mitä näitä pystyy tekemään. Inkio. Siis mitä? Kirjoittakaa kommentteisiin, että mitä noilla sinisillä jutuilla pystyy tekemään. Jep. Kai se meille jossain vaiheessa selviää. Missä ne on? Mitkä? En mä tiedä. Tossa, joo. Inkiot loppuivat. Inkiot, no mun ruokaa. Oh my god. Harva myy näitä. No, mä oon nostanut. Hei muuten. Hei, anna. Odota, Mä voin, jos sä haluat saada vielä ehkä jotain ruokaa, niin sit anna. Mä tiedän varmaan mistä niitä saa. Vai Krekille. Niin. Mä oon käynyt sen farmilla jo. Ai tänään. Niin. Ei se saa mitään enää. Niin. Hän myy niitä. Miks? No ehkä ne... Mitä? Joo. Älä myy niitä, jos sä et vielä tiedä, mitä noilla pystyy tekemään. Okei. Mitä? Pikkasen lakaa. Mulla ei tyyli oo sahoja mistään saatuna. Tomme! Me vaihdetaan peliä. Mä taas johonkin ihme sekapliin ja mä kaikki mä oon pelannut ja mä oon Supers. Tedi Chena. John Chena. Tedi. John Chena. Tai lataa. No, ihan. No niin, hersatip. Tip tap tip. Tipei tip tap Ei tip. kun se teletappi. Teletap. Se on hirveä. Mukaan tuli kato. Alligator. On nää. Alligator. Tuolla on alligator. Tip tap tip tip. Hirsa tippi. Hiresi tipi saaperi. Mitä? What the? Mulla lagaa ihan Tää pikkasen. lagaa. Ei oo järkeä pelata tätä, jos tää lagaa. Miksi? No, sä kuolet. Kyllä mä osaan lagillakin pelaa. Mä oon ihan paras pelaa. Aha, maailman paras. Select. Se otti sen joo. Ai joo. Et taju koko pelistä. No niin, ja sit lähti. Hän juoksee karkuun poliisista tää. Lagaa ja sairasta. Niin, mä sanoin. No okei. Mä näyttää missä mä oon listollani. Me, Top Run. Katso. Täällä on Riikka Kärlör. Finch. Git Resul. What? Mikä? Mitä mä tein äsken? No. Kertokaa vähän Kommenteisiin. se mitä mä oon tehnyt just äsken. Kattokaa mun topscore. What? Missäköhän me... Mitä? 328, se on vikaa. Sä oot ihan vikaa. Siis tyyli... Tää lagaa ihan pikkasen. Ei kun sä oot vikaa.
Mitä? Sit pelataan. Lagaa. Kato ne. Mä ton enkat kiinni vielä saan. Et saa. Saatko? Mitä mä tein? No me tänään taas loppua sekalaiset pelit. Ja se on moi moi moi.